Je me suis mariée hier et j'ai raccompagné mon nouveau mari à la gare ce matin tôt à 7 heures parce qu'on était dans une maison à la campagne à côté de Paris. Et quand je suis revenue, j'ai vu que j'avais un message sur mon téléphone me demandant si je pouvais remplacer Carita qui était souffrante. Et voilà, j'ai rappelé et puis donc je suis pas repassée par chez moi, je suis allée directement à l'aéroport et j'ai même pas la partition là, mais je la connais, mais je l'ai pas. Et avec mes affaires, avec ma robe de mariée pour le concert et voilà. Tänä iltana Radion sinfoniaorkesteri pääsee kokeilemaan, miltä moderni orkesterimusiikki kuulostaa tuossa Musiikkitalon konserttisalissa. Ohjelmassa on yksi Kaija Saariahon pidetyimmistä sävellyksistä, rakkausaiheinen laulusarja Quatre Instants, 4 hetkeä Amin Maalufin tekstiin. 8 vuotta sitten valmistunut teos vaatii esittäjältään paljon. Laulusolistin on kuvailtu olevan siinä ilmaisunsa äärirajoilla. Se vaatii hermoja ja keskittymistä. Moi, je trouve que Kaija, dans son univers, il y a quelque chose de très doux, très sensuel. Elle utilise beaucoup les cordes, que ce soit les harpes ou les violons. Il y a parfois des moments qui ressemblent à des berceuses. Dans Émilie, par exemple, l'opéra qu'elle a fait l'année dernière et que j'ai chanté aussi. C'est une musique très douce et en même temps très passionnée, c'est-à-dire qu'on sent très bien la force et la passion qui est toujours là derrière. Je pense que, en tout cas moi, à chaque fois que j'ai chanté la musique de Kaija, c'est tellement enveloppant comme musique que c'est très porteur, l'orchestration qu'elle fait. Siinä on toisaalta semmoisia keskihitaita vapaita pulsseja ja toisaalta keskinopeaa, kiihkeää, sidottua pulssia. Niin tämä raja on oikeastaan aika jyrkkä. Ja hetkittäin näissä hitaisosissa niin sit se pulssi hidastuu niin kuin lähes äärimmilleen. Mutta tiettyjen asioiden niin kuin toisto ja tämmöinen hypnoottisuus on siinä esillä ja just nimenomaan niin kuin näissä pulssikysymyksissä niin se tulee hyvin esiin. Mä odotan ennen kaikkea, että mä kuulen, miltä mun musiikki kuulostaa nyt tässä Musiikkitalon salissa ja odotan sitä innolla tietenkin. Ja hienoa, että se sattuu olemaan tämmöinen teos, missä on myös lauluääni, koska se on kiva tsekata sekin. Ja tää on myös ensimmäinen konsertti, jonka mä kuulen täällä livenä itse paikan päällä. No mitä voidaan sanoa solistista, soprano Karen Wurschista? Karen lauloi just viime kesänä nämä laulut suurella sukseella ja hän on nouseva tähti. Ranskassa lauloi Melisandin viime kaudella. Lauloi myös mun Emilio-operan esityksiä sekä Lyonissa että Amsterdamissa. Hieno laulaja. Sanotaan, että tämä on hyvin vaativa teos laulajalle. Voitko orkesterin johtajana jotenkin helpottaa laulajan tehtävää? Voin. Orkesterijohtaja voi hyvin paljon helpottaa laulajan tehtävää. Siis ensinnäkin tietysti tämmöisessä musiikissa, joka ei ole niin metrisesti hahmotettavaa, niin sisääntulot voi antaa
ja sitten semmoinen yleinen laulullisuus siinä niin kuin orkesterijohtajan elekielessä ja ajatusmaailmassa niin auttaa laulajaa mun mielestä hyvin paljon. Että niin kuin tietty mukana hengittäminen, se ei ole lainkaan kuuluvaa, tuskin edes näkyvää, mutta se on niin kuin enemmän tämmöinen mentaalinen juttu. Monet säveltäjät ovat kautta aikaan tehneet useita versioita teoksista. Tästäkin on tietysti tämä pianoversio on alkuperäinen, mutta tekeekö ikinä mieli muuttaa jotain, kun kuulet omia teoksia? No siis ensimmäisen esityksen jälkeen niin tulee joskus muutoksia teoksiin. Semmoisia ehkä useimmiten dynamiikkamuutoksia, niitä vähän sorvataan ja joskus ehkä jotain yksityiskohtia, mutta itse asiassa tosi vähän mä muutan mitään muuta kuin dynamiikkoja. Tässä ensimmäisessä osassa tämä laulajatar-henkilö on symbolisesti vene, joka on tuuliajolla ja lähellä rantaa, mutta toisella rannalla on rakastettu. Ja puhutaan siitä, että kuinka tulisipa tuuli, joka veisi mut hänen luoksensa, joka mua siellä odottaa. Eli siinä on semmoista odotuksen tunnetta ja kaipuun tunnetta ja haaveilua rakkaudesta, jota ei ole vielä kokenut. Toinen osa, siis douleur, tuska, on kuvaus siitä, kuinka on ollut rakkaus, on ollut intohimo ja on tullut jätetyksi. Ja mitkä on kaikki ne tunteet siinä hetkessä. Tietenkin se tuska, se kaipaus toiseen, mutta myös jonkinlainen häpeän tunne, että koskaan lähti siihen tarinaan mukaan. Ja sitten kärsimys siitä, että se ei voi koskaan enää tapahtua uudestaan. Parfum de l'instant, eli hetken tuoksu. Se on oikeastaan jossain mielessä, jos tätä nyt ajattelee jonain kronologisena tarinana, niin silloin se olisi toinen laulu. Nimittäin se kuvaa sitä hetkeä, kun sä olet toisen kanssa ja sä olet siinä hetkessä toisen kanssa ja se on se tärkeä hetki rakkaudessa, kun sä tavoitat toisen. Ja kuitenkin tavalla sä ymmärrät sillä samalla hetkellä, että tämä kaikki on kohta vaan muisto. Se kuvaa sitä, kuinka kun sä suljet silmäs, niin sä ymmärrät, että tästä kaikesta tulee muisto. Kaikki on takana. Ne muistot, niitä eletään uudestaan. Sen takia ollaan välillä nyt hetkessä. Ja niitä tavallaan kelataan, kunnes tullaan sinne alkuun. Ja tullaan siihen alkuun tekstiin ja tullaan siihen alkuun musiikillisesti. Mutta tietenkään mikäänhän ei ole niin kuin se oli alussa. Koska kaikki se, mitä me ollaan koettu, niin on nyt takanapäin.
Je te laisse à tout à l'heure. Ici? Oui, merci. Oui, si ça va. Alors, merci beaucoup, Madame Vauche. Que pensez-vous maintenant? Ah bah, je suis soulagée. C'était 2 concerts de plaisir. C'était 2 concerts de plaisir. Et la nouvelle salle de Helsinki, qu'est-ce qu'on peut dire sur cela? C'est formidable. Je crois que j'ai jamais chanté dans un endroit où on a l'impression que le son flotte, c'est facile, c'est agréable. On a l'impression de très bien chanter. Je ne sais pas si c'est le cas, mais, mais en tout cas, c'est vraiment une impression interne très, très belle. Et je pense que du coup, ça se communique au public. Puis hier, j'étais dans la salle aussi pour écouter le Liszt après. Et c'est une très belle acoustique. Hein. Vraiment, j'adore. Alors, merci encore et bonne soirée. Oui, merci, merci.